No, mitä? Lauantai kauhean darra päällä. Tää video on K18. Älkää kattoko tätä, jos ette ole 18. Eilen meni myöhään kiinalaisten kanssa. Oltiin vähän dinnerillä. Miten voi olla? Ei ole mikään kiinalainen traditio, että juodaan viskipullo ennen dinneriä tyhjäksi. Huhhuh. Mutta se on, mitä se on. Ja nyt mennään raamenille, koska raamen on ehkä parasta darraruokaa ikinä pizzan ja burgerin lisäksi. Niin mä ajattelin, että lähdetään käymään raamenilla. Ja tossa on niin kuin Hongkongissa kaksi erittäin mahtavaa raamenpaikkaa. Toinen on Kikambo, siitä teinkin jo videon. Ja toinen on Ichiran, joka on tämmönen ketjuraamen paikka. En tiedä kuinka monta ravintolaa niitä oikeasti on, mutta se on ihan mahtavaa shittiä. Ichiran, käykää googlettamassa. Tietää. Ja tänään otetaan se tulisena versiona. Eli katsotaan, miltä maistuu tulinen Ichiran. Nyt mennään sinne. Wow, täällä on ihan törkeen kuuma taas tänään. 35-36 astetta lämmintä. Ei tuo ainakaan kylmä. Niin kuin sanoin viime videossa, niin mä asun täällä Homissa ja tuun käppäilemään tuonne TSTlle. Tästä pääsis hienosti myös joko taksilla tai junalla tai ihan millä maan, mutta luulen, että tarvitsen pikkaisen aktiviteettia, niin pääsen niin sanotusti liikkeelle tänään. Mä rehellisesti vasta nyt tajusin, että mulla ei maskia ollenkaan, jotenka nyt täytyy kyllä hakea semmonen, koska muuten tulee sakkoa. 7-Eleven varmaan auttaa tässä asiassa. No, nyt on design-maski päällä. Nyt on hyvä. Ei täällä kyllä ihan liikaa tänään on jengiä liikenteessä jostain syystä. Kadut aika hiljaisia. Tässä on kans raamen paikka, missä mä haluan jossain vaiheessa käydä, mutta tänään ei ole vielä sen aika. Täällä ollaan. Let's go. Hello. Thank you. Okay, sitten laitetaan tilaa. Tonkotsu raamen ja otetaan extra green onion. No, miksi ei maistettaisi sparkling sakee? Sillä mennään. Se on semmonen vähän yli 20-24 euroa. Ei tarvii muuta tähän octopusilla. Ja sieltä tuu. Right. Mm-hmm. Thank you. Hello, thank you. Is it okay I take some video here? Sorry, no. No? No, yeah. Ei video täällä, okei. Okay. Mitä helvettiä? Okei, okay, thank you. Okei, okay, elikkä on ok ottaa video.
ruuasta ja juomasta, mutta ei mistään muista ihmisistä. Eihän me semmoisia tehtäisikään. Eihän. Right, alright, alright. Elikkä miten homma toimii täällä. Otetaan kynä täältä. Ja sitten valitaan ensin tää Dash. Ja mä otan nyt tällä kertaa tän Strongin, koska mä tykkään vahvoista mauista. Richness, rich. Mä en heitä tää extra richiä. Mä otin viimeksen, se oli tosi hyvä. Mut tällä kertaa koitetaan richiä. Ja ehdottomasti valkosipulia. Ai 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 ai. Green onion, yes, with green onion. Chasu, no, ei mitään vaihtoehtoja, totta kai. Ja nyt mä otin viimeksi 10 asteikolla tän tulisuuden ja nyt mä vedän tänne 20, koska mä haluan maistaa tää extra tulista. 10 oli hyvä. Ja mä tykkään tämmöstä vähän firmemmästä nuudelista, eli sillä mennään. Tällaisilla spekseillä katsotaan, mitä meille tulee. Yeah, I'm done, yeah. Thank you so much. Okei, eli siinä maksettiin erikseen tosta 13 taalaa tosta spiciness levelistä, koska mä halusin extra spicin. No, ei oo paha, 1.5 euroa. Nyt vaan odotellaan ruokaa. Oh, thank you! Sieltä tuli vaihtorahat. Siitä tuli sparkling sake. Ei saatana, en koskaan tällaista kyllä maistanut. Japanilaista. 5%. Ei oo kovin vahvaa. Oh shit, tää näyttää niinku aivan erinomaiselle nuudeli raamen annokselle. Tosta vähän sparkling sakee mukaan. Ja jos oikein muistan, niin en ole kyllä tällaista koskaan ennen juonut. Nyt maistetaan sparkling sake. Maistuu vähän sakelle kuplilla. Tämmönen 5% vaan. Ei oo kyllä mitään herkkua. Mieluummin juo bisseen. Ei. Ei oo hyvä. Mutta no, soju olisi paljon parempaa. Mut nyt maistetaan meidän keittoa. Ja tää on extra tulinen. Elikkä määrätään toi chili tänne. Täällä on siis chiliä. Sitten täällä on noita possun tollasia, onks tää nyt chasu ja kevätsipulia. Nyt otetaan maistiainen meidän ihanasta keitosta. Oh shit. Tää on tulinen. Todella tulinen. Wow. Tästä heitään vähän kevätsipulia mukaan. Ai et. On kyllä hyvää. Tää on ihan sikahyvää raamenia. The best. Nämä maut tässä keitossa on ihan ulkona tästä maailmasta. Tämmönen pitäisi opetella tekemään itsekin. Ja niin kuin näyttää, että se on makukysymys, mutta itse tykkään tämmöistä hyvin al dentestä nuudelista. Sen saa täällä myös löysänä, jos sellaista dikkaa, mutta tää on tosi hyvä näin. Tää
on ihan sika hyvää oikeesti. En mä vaikea niinku kuvailla edes. Ja täytyy sanoa, että tulista myös. Mut taas tämmönen tulisuus, että jää vaan koukkuun. Oh boy. Todella hyvä. Ai ai. Ichiran, raamen, kaikkinen näiden makuineen, tulisuuksineen, rikkauksineen. Menee kyllä jopa Gigambon tasolle. Gigambossa se juttu on se possu ja se tulisuus ja se maku. Täällä possu ei ole ihan yhtä hyvää, mutta maku kyllä kirjaa aika hyvin perässä. Aivan mahtavaa shittiä. Alright. Se oli sellaista tauhoilua. Nyt lähdetään kaljalla. Thank you so much. Thank you. You too. Bye. No, kuumahan täällä on taas, saatana. Siihen on vaan yksi lääke. Jeesus, täällä on kuuma. Thank you. Thank you. Bye. Vähän pakarisvettiin, niin jaksaa taas. Yeah, okay. Yeah, I will take that. Ekana tarkistetaan tavaraa. Yeah, that's good. Very good. Thank you. Thank you so much. You too. Bye. No niin. Saatana. Nyt löytyi hyvä pannu. Tai kattila. Siinä on maskikauppa. Hey, how are you? Hongkong on hauska paikka, kun täällä on oikeesti niinku ihan superrikkaita, ihan vitun paljon. Tollasia autoja niinku näkee joka päivä. Ei näy Suomessa, eikä omalla parkkipaikalla. Ja sit toinen hauska yksityiskohta, mikä jäsenien kanssa on käyty jo läpi, niin Tesloja täällä on. Ja se kyllä näkyy tässä katukuvassa myös. Ehkä sitä pitäisi ottaa jotain virkistävää tässä kohtaa. Tämähän on se paikka, missä ne viimeksi sanoi, että mun olisi pitänyt juoda bisseä. No, mennään juomaan bisseä sitten. Mennään tähän samaan pöytään, missä oltiin viimeksi. Joo, pitääkö mennä ihan itse tonne tilaan sisään? Hyvännäköisiä hanoja. Oh, okay. Yeah. Thank you. Oh, yeah, sure. Double what the fuck, se kuulostaa aika härskeltä. Toisaalta ehkä se menee tähän olotilaan hyvin. Yeah, can I have one of those double what the fucks? Okay. Okay, eli semmonen 13 euroa. No niin, siitä lähtee. Eli double what the fuck IPA, 9.2 potkulle. Ihan hyvä tämmönen darrajuoma. Herranjestas, mitäs tyyliä. Tässä kyllä tulee ihan pikkasen läpi myös tuo alkoholi, mutta jos näitä ei sen tässä tilanteessa haittaa. Hohoja. Eiköhän se ollut siinä tää ilta ja nytten kotiin katsomaan Animal Kingdomia. Se on muuten hyvä sarja Netflixissä, jos ette tienneet. Ja tällä tavalla se darra taittuu tavalla tai toisella.
tää nyt oli se toinen tapa, mutta kiitos, jos katsoit tänne asti. Ei muuta kuin upeaa loppuviikkoa. Pysykään terveenä ja älkää tehkö mitään typerää. Adios, amigos, seuraaviin jaksoihin, seuraaviin seikkailuihin.